mietin Nassea tänään. Nasty Suicide. Hyvä Guy Farin. Me oltiin niinku, Hanoihan oli aika paljon liikenteessä aina, että ne ei hirveästi täällä pyörinyt silloin, kun me oltiin junnoin. Mutta silloin, kun ne oli, niin Sami oli tietenkin jo niinku frendi sieltä Suopon ja Pelle ajolta ja muualta. Nassekaan me tultiin juttu piru hyvin. Mm-hmm. Kun tutustuttiin, meillä oli ihan samanlainen aika pähkähullu meno siihen aikaan. Tultiin hyvin juttuja. Bailattiin hyvin paljon. Itse asiassa se tuli mun luokse. Mä olin ollut jo varmaan 10 vuotta veke. En ehkä ihan 10, koska mä niinku 10 vuoden kohan mä aloin niinku raitistua. Mm-hmm. Varmaan jossain 7-8 alkoi niinku kuitenkin niinku olla jo vähän tuudimpi touhu. Niin yhtäkkiä Nasse otti yhteyttä ja ilmestyi LA:hin muutamaksi päiväksi. Myödettiin mutkat suoriksi. Muistan. All right, vanha Guy Fari. Sipon susi tuli kylään. Nyt mennään! Mutta Sipon sudesta tuli mieleen sellainen juttu, kun me oltiin jossain bailaamassa. Tämä on siis, mitä mä tavasin Nassen mutsin ekaa kertaa. Oli sillä tavalla, että me oltiin Natsalla. Mä asuin Tinon ja Enon kanssa, eli Lama Tino, Lama ja Unicef jäbi. Mm-hmm. Mä asuttiin Meikussa, oli sellainen kompostilehden toimitus, kellarikämppä, missä ei tietenkään olisi saanut asua. Mutta me asuttiin siellä ja bailattiin tietenkin ajan tyyliin joka päivä jossain. Me ollaan Natsalla ja Hanojun kaupungissa ja armottomat kemut tietenkin ja me päädytään sitten Nassen kanssa jatkamaan sinne ja epämääräinen ryhmä jengiä sinne meidän klitsuun. Mutta Brenna on loppu ja Sihakasta oikein saanut mistään, jossain kurvista on saanut pimeä puolue Nassu. Ja hänellä on himassa, on jotain viskiä tai jotain, sinne on päästävä. Ja me hypättiin mittariin ja lähdettiin tykittää Sipooseen sen vanhempien luokse. Sipooseen mittarilla. Tietenkin ormottomassa kuosissa varmaan hölötettiin siellä se taksikuski korva irti. Mitä säksättäviä sekomultseja täällä on. Me päästään siihen pihaan. No se pihaan. Ai helvetti, ei ole avaimia. Oh shit, ei voi olla totta. Klassikko. Venttaa mittarikuski tässä näin ja keittiön fönäristä sisään. No se avaa siellä sun, kato, varmaan nuorempana se on ollut se vakio reitti, että täältä pääsee. Jostain syystä mä oon se messissä, mä kiipeen sieltä fönäristä. Niiden siis mutsin ja faijan kämppä Sipoossa, niiden talo. Me kiivetään keittiön fönäristä sisään. Tsyk, tsyk, tsyk. Mä muistan, mä pääsen siitä fönäristä ineen just niinku yksi jalka siihen keittiön lattialle, niin valot syttyy. Valot päälle. Joo. Ja klassiksi. Joo. Moi. Moi, mä oon Rane. Moi, moi. Moi. Ihan helvetin hävettävä tilanne, mutta se luki peli hyvin noissa mutsia. Normaa, että voi vittu, mitä menoja. Otettiin ne leguanit ja hypättiin takas mittariin ja tultiin juhliin. Ja muista seuraavana, siinä ei sitten enää mentykään goisaa missään vaiheessa. Sitten vaan niinku suoraan tuohon, ne lähti postitalon edestä sitten jonnekin rundille. Ne teki jonkun ihan tajuttoman pitkän Suomen rundin. Mun mielestä tämä oli jotenkin osa sitä. Ja ne lähti aamukymältä tai aamuyysiltä postitalon edestä ja me lehahdettiin siihen sitten aika. Mutta oli aikaa kuitenkin käydä vanhempia moikkaamassa. Niin, jotenkin tuli mieleen vaan se tilanne. Mä muistan, niin tiedätkö, että tollaisesti niin kuin selviää hetkellisesti ihan täysin. Niin kuin, au, gee, moi, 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 moi. Mutsis suissa. Joo, Stanford, perkele. Hieno mies. Kyllä, todellakin makea äbä ollut aina hyvässä kondiksessa. Se on ollut nasta niin nähdä nyt Suomessa, kun se loikkaa tuonne väliin Macken bändin mukaan, niin auttaa se vetää hyvin. Mä hämmennyin silloin, kun se ekan kerran, kun se oli just muuttunut Suomeen takaisin, ei ollut vielä kauan asunut täällä, niin eka kerran, kun mä tapaan sen muuton jälkeen, niin on ympyrätalo apteekissa, se on kassalla. Hain jotain aspiriinia, että Nasse, mitä? Joo, moi, ei kiva nähdä. Että tosiaan, että
olikohan se opiskeli vissiin farmaseutiksi niihin aikoihin. Niin, niin. Totta, se kuuluu osaksi jotenkin sitä opiskelua, että se oli semmoinen työharjoittelu. LA-hi tuli kaikki näiden tuli vuosien juttu. Jälkeen, niin. Mitä sä siinä teet? Joku meidän yhteinen tuttava kertoi mulle LA-ssä tästä, niin sanoi, että noissa oli kuitannut, tämä nyt voi olla legendaa, mutta oli kuitannut, että hei, että mistä mä tiedän, on niin kuin sex, drugs and rock and roll. Seksi vähän on siihen aikaan oli naimisissa, tiedätkö, rock and roll, vedetään muusa drugs, selvipäin, okei, farmaseutti, mullahan on kaikki alussa armoton kokemus tältä alalta. Kaikki natsaa. Niinpä. Joskus aikoinaan meidät lähetettiin levyyhtiön, sen aikaisen levyyhtiön toimesta, mut laitettiin lentokoneeseen legendaarisen tukholmalaisen Greenbergin, Grönan kanssa. Ja se viesteli siellä, että menette sinne Lontooseen ja hoidatte keikkoja. Tai kattokaa, saatteko te bändille keikkoja. Ja sitten myöhemmin me kyllä saatiinkin Godfathersikaan rundi Englantiin, mutta aika hazardi pohjalta se lähtee, että menkää tonne Tsiigaan, löytyy yksi keikkoja. Oliko Nasse maisemissa? Nasse oli silloin, joo, kun mentiin Nasseen moikkaan ja mentiin Nassen sen aikaisen bändin treeneihin ja sieltä blokkasin biisin I Can Hear the Devil Calling ja otettiin sen Melrose seuraavalle levyllekin. Just, komea biisi. Joo, äijät ei ole itse vielä levyttänyt sitä. Okei. Se Nassel oli ja me tehtiin se yksi Mac-levy siellä ja Nasse oli maisemissa silloin. Mm-hmm. Niin ei ollut, muistan, että ei kauheasti kiinnostanut pyöriä siellä studiolla, kun oli Sipusuuden kanssa samassa kaupungissa. Ja se valot on kirkkaat ja joka puolella tapahtuu, let's go! Kyllä. Ja pyörittiin. Se päätyi mun mielestä siellä levykanteenkin johonkin sisäpussiin. Me oltiin samassa jossain baarissa, Bremeristä Effe otti foton. Joo. Joo. Hyvin muistoa. Siis toi Salvation-levy, eikö niin? Joo, just. Joo. Skater soundinen levy. Mutta hyvin biisee. Mutta se tuntui makelta. Tuli silloin, oli sellainen fiilis, että damn, täällä on hyvä meno. Että kyllä mä luulen, että tässä voisi jossain vaiheessa muuttaa ainakin muualle. Aivan, niin sä sait siellä tommosia pikku pyrähdyksiä, pikku kiksejä ja ulospäin voisi lähteä meneen.